Hei ja tervetuloa taas tänne muotinäytökseen, LPS-muotinäytökseen. Ja otetaan kuvat ja katsotaan, että kuka tippuu. Viime kerrallahan meillä tippui Kiilto, joten ei mitään siinä. Ja sitten sitä ennen tippui Jasmin ja sitä ennen taas tippui Lumi. No, otetaan kuvaukset. Hei ja tervetuloa taas tähän salin kaikkien kanssa. Kuvaukset on hoidettu ja eniten huonouspisteitä sai Anni. Anni, voit lähteä tästä salista nyt heti. Ja eniten parhauspisteitä sai Ruusu. Mä voitin aus. Kiitos. Ole hyvä vain. Ja nyt nähdään seuraavassa jaksossa.